Mut me ollaan kohta vitsi niin hyvän näköisinä, että imisköhän tää mun räätkin samalla, kun se imee ne huokot. Et mun loppuu tää kauniit naiset ei puhu tommosia asioita. Anteeksi, mä oon niin väsynyt, mulla ei oo suodatinta. Hello. Miau. Täällä tärit tupettaa. Tärit on laivalla. Me näytetään nyt, mä oon yleensä ihan sairaan hyvältä, mutta nyt on tädeillä vähän tullut tämmöstä. Väsymyksen niin merkkejä kasvoihin. Se on se ongelma, että kun muut juo, mitä juo, ja tädit sit juo samaan tahtiin Coca-Colaa. Ne ei mennyt samaan tahtiin varmaan vedetään. No vedetään niin kuin vedetään, niin sitten me valvotaan koko yö kofeiinin vuoksi. Nyt me ollaan niin tööt, mutta mitäs me tehdään? Mitä meillä on? Ihanan näköinen. Tästä tulee sininen naama. No niin kuin siis perimmäinen syy, jos nyt ollaan ihan rehtiä, niin tädit on aina halunnut olla smurfiinoita. Joo. Nyt me lähdetään näyttämään teille, että miten se on mahdollista. Tässä on hyvä, koska meillä on niin kauheena nämä ihohuokoset nyt ihan auki, kun me ollaan valvottu niin paljon. Nämä kraaterit näkyy. Millä tämä sun mielestä haisee? Tämä on ihanaa. Nyt meni huuloseenkin. Ja muistakaa, ei silmiä ympärille, eikä... Niin vähän kuin... mä nyt kyllä tohon pussiin vedän tota, kun... Ootko ihan oikeesti? Jos se vaan imis samalla noi pussukan kraaterit tyhjiksi, niin lähtis pussukkakin. Joo. Mä kyllä sanon, että tässä on, aivan ihana... Viilentävä. Viilentävä vaikutus. Että ihana niinku tälleen just väsyneenä tää niinku herää. Sitten... Tää tuoksu, pienen pieni joku menttol on havaittu, saako vähän noihin ylähuuliinkin? Et kyllä laita mikään huuliin. No nenuun, kyllä siellä niitä kraattereita. Siis oikeesti jo pelkkä tää naamio niin auttaa. Musta niin, päivä. Jaa, näetkö näytetään heti paljon kauniimmilta? Ja tiedätkö, tää on nyt Tädit Vol 2. Tädit valmistuu linnanjuhliin, koska... Kohtahan ne kutsut tulee, kutsut taas tulee, niin tärit on toiveet. Niin tämä on semmoinen vinkki muille, jos ei mennyt satutta pääsee, niin kokeilkaa niin. Tätä sitten, kun lähdette niin, sinne juhliin. Teidän ihohuokoset kaikki pienenee. Ja... Joo, ja näytätte ihan hito. Ihan hitsi hyvältä. Tämä on yksi meidän salaisuus, kun me käytetään kaikenlaisia niin. Naamioita, että miksi me vielä tässä niin. Näytetään näin hyvältä. Joo, ja toi... Finkin on tyyppi, Emilia laittoi mulle viesti, että miten sä oot aina näin freesi. Sanoit, että sä käytät suodattimia. Mitä suodattimia sulla on housuissa? Mä käytän. Niin, ei mitään suodattimia. Niin, kuulukaa, nyt rupeaa mitään feikkaamaan. Ei mene mitään feikkiä. Oikeesti mä oon käynyt kaunioskirurgiassa 5 vuotta ja käytän suodattimet tappiin. Ja silti näkyy ottaa. Nyt vaan mä semmoinen kymmenisen, Minsa. Sulla on jotenkin, onko sulla vähän toisen sinistä? Katso, kun sä laitoit ohuemmin. No. Sä oot enemmän tommonen mustikka. Niin, ja mikäs sitten... mä oisin? No sä oot se smurfiina. Mut sit yksi juttu, kun näähän maksaa siis 9,90 ja sittareshan on monesti -40 kaikki L'Orealin. Mm. Kannattaa tähtää siihen. Sitten jäisi niinku naamiolle 6 € hinta ja tämähän nyt niinku riittää meilläkin nyt sinne linnanjuhliin asti. Niin hyvät hyssykät kuule, näin hyvä naamio ei voi olla enää halvempi. Nyt me annetaan vaikuttaa 10 minuuttia ja katsotaan miltä me näytetään sitten. Kohta sä teillä. Ai nyt mä sotkin tän, sotkit säkin jo mun. Mut hei me lähdetään peseen nyt maskit niin, pois. Ja... Nyt tulee muuten liian kovat hehkut ja sitten... Sitten huuttais täältä naamio pois. Mä vähän menen kauemmaks, jos tulee jotain siihräistuntaa. Voi kun mä en haluis rokko, koska tää muuten... Joo. Tää tuntuu hyvältä. Ihana kesä. Sitten kun sen pesee pois, niin tulee ihana semmonen... Jo nyt tässä vaiheessa semmonen... Pehmeä olo. Jos on, nyt kun jos oltais kotona, niin vois käyttää myös noit semmosii neltipuhdistukseen jotain. Lappuja tai jotain. Niin, niin kuin... paljon helpompi ja sitten toihan olisi niin kuin sikahelppo suihkuun mennä. Niin. Ja sitten vähän samalla... Mä teen aina kotona itse. Valuis vartaloon, niin lähtis ne kraaterit muualtakin tyhjeksi. Mm.
noin se Maiju lähtee ja Maijuhan ihan hohkaa ja hehkuu ja kiiltää ja niin. Näkee, että huokas on kukaan ihan, siis ihan jännä muuten, miten toi nyt niin kuin toi naami on aiheuttanut sulla tommosen hehkun. Ihan niin kuin sille, no ei se nyhä se vielä näy. Silleen tämä iho. Joo. Aika hyvä ja hei, sairaan edukas. Ei aina kuule. Eli nyt näyttää tädit näin hehkeältä naamion jälkeen. Joo. Miltä, no, millaiset vaikutukset? Ihan huokas. Selvästi kyllä pieneni, kun mulla on ihan sairaat täällä. Ja sitten mun mielestä tästä tuli semmoinen ihana pehmeä iho ja hehku. Että kun ei ole mitään niinku valohohdetta, mulla on messis täällä, niin me hehkutaan. Näet, joo, väsymyksen jäljet kyllä peittyy taas. Niin noit se ei nyt ihan imennyt kaiken muun. Mm. Eli mä suosittelen naamioiden käyttöä ihan niin, kaikille. Kyllä. Kiitos L'Oreal Smurfina naamiosta. Mm. Kiitos. Moikka.